Joo, vaan tästä jatkuu. Herra Alikersantti, minulla ja Joulella olisi vähän kysyttävä. Anna pala. Kun me käytiin tuossa aamulla... Me käytiin tuossa aamulla Veksissä. Sieltä ei tullut tuota mitään vapautuksia. Mutta meillä on silti vähän kipiät nuo polvet. Niin olisiko mitenkään mahdollista, että me voitais mennä telttaan, niin tehkittyä. Mitä siellä soit? Oliko se huudaa siellä, what the fuck up, man? Me ei jaksa kantaa tätä vitu koneekin väriä. Tai... Eikä meillä on jalkasi tätä Marsia. Mulla on vähän jalka raskana, niin mulla on vemppari. Jollella kasvaa sieni jalassa. Joo, mä en voi kävellä sitten. Laittakää sisään. Älkää menkää. Valtteri, onko sulla VMTL tai ainoastaan VMTL-taistelija? Right, let's go to, kyllä. Oli 10 vuotta. Let's go to squat 9. Help squat 9. Yep. Ei tähän vinkki juttu. Tää me ollaan menossa veksii tästä. Eikö, onko mukaan? On, mutta ne pitää räjäyttää itse. Eikö niin, niin on sille. Mitä vitu kylkipanoissa. Oho, kato, tässä on, tässä on. Kaiva pois se, mä jään kyttää tähän. Joo, joo. Eikö mä menen tänne toiselle puolelle? Mä kaivan. Meidän makulleen tähän odottaa, kun ne hyppää alas. Joo, oottelet siinä. Me pitää kaivella ja otetaan ulos. Tääkin hyvä juttu. Kakkaa päälle, pohjan poika! Kakkaa päälle... Ai saatana! Voi vissi, me kuoltiin molemmat tän. Meillä on tatvasnas. No, me räjähdettiin siinä kohta ja... Jopa sitten. Mä en näe mitä sä teet, kun mä hiilasin sieltä omaa spiilosta. Sitten joku linkaus tuli jostain. Ammus se helikopteri täältä. Mitä se rokkaa tuossa meidän? Ei mitään. Mitä se on? Pitäisikö me yrittää tuot jostain yläkautta mennä, että heti kääntää oikealta tonne ylös jonnekin? Koitetaan. Mulla on iso kulli. Nyt huija. Tää on joku, ei tää, tää on joku ulkomaalainen. You're lying. Jussi on huora. No. Mä aina valtaistan paikan, mutta jos varmaan lähtee pois täältä. Vähän mä kuolin. Kikkaa pullo. Näkyy ryhmä. Noni. Kenellä auto tää taas? Toi meni hienosti tuo edellinen peli. Oi, mikä jytki mulla. Siis edellinen peli on ihan loistava. Me oltiin siis, kannettiin, me on alaselkä vähän kipiä nyt. Uskon. Hyvin oltiin objektiveillä pitämässä ja... Oli, jep. Mutta siis sun pitää kumminkin nyt miettiä, että meikäläisellä ja Jollella oli viime peli se VMTL, niin me ei voitu hirveästi taistella. Niin. Ei saa ylirasittaa itseään. Rallikersatti. Mä oon hukannut mun rynnäkkökiväärin. Mikä sökänne tuolla juoksee? Herra Alikersantti, mä haluaisin vähän ilmoittaa, että ilmoitusluontoista asiaa mulla on sitä sinne. Kerro. No, tuo Jolle tuossa noin, niin... Sille ei oo koulutettu tuota singon käyttämistä, että hän on erittäin vaarallinen tuo. No niin, ensimmäisenä mitä kannattaa tehdä, niin ota varmistus pois siitä.
Raalikersatti täällä aukes. Täytyyks munkin kaivaa tätä herra Alikersatti? Mulla loppu VMT-remppa, mutta mulla on vähän semmonen tunne, että vieläkin voi olla. Ootko käynyt hakemassa vapautus? No ei, mut mulla on semmonen vähän jalkaa sattuu. Jos polvi taipuu, niin jatkaa liikaa. Mr. Andersergian. Mr. Andersergian. Yes, herra leitnantti. Herra leitnantti. Siema kurvaa. Hei! Mikä mingeä täällä? Täällä on täällä mingeä. Herra Allikersantti. Mr. Andersergian. Herra Alligatori. Eites nussia, jumalaisten poika. Mikä toi? Me kuule omaa. Vähän tämmönen maisemakierros. Jos katsotte vasemmalle, niin te näette linnan. Siellä on Gravy McKyrpä. Ei! Mä oon sitten etuviitteen mukaisesti ihan nuukissa pelissä, elikkä mua saa sitten vähän neuvoa. Ei se mitään. Seuraat minua ja jollea vaan. Oma 10 tuntia ehkä. No lähetään tuosta Vexin kautta. Mä haetaan ekana hyvät värisuoravapautukset. Sitten sen jälkeen kuule myö lähetään tuonne noin telttaa nukkumaan. Vähän kuulostaa vanhan Konakuskin mieleen oikein hyvältä suunnitelmaa. Ei, se on kuin Konakuski. Eikö ookki, ja sit päästään vielä illalla 6 jälkeen sotku. Mahtavuutta. Täällä on ammoboksi nyt. Täällä on snuuskaa, kuka tulee hakee? Ei päästä mihinkään. Nyt pidätte ne turpanne kiinni. Ai tuo granaatti! Mingas. God damn it, I'm playing with the small little Moomin trollen här alltså. What did you say? Take that back and shank you. I will shank you, bro. Shit, this is too hostile. What?